Ja mä voin näyttää miten sä aloitit. N, Y, Saana P. mennä. Nyt! Alkaa. Saana mennä. Ihan varmuudeks vaan. Saana meni noin. Ei, no Saana on Ai, Saana ja se 11, kaatui 11. kuitenkin. Ei, 1, 2. En mä kaadu ihan vähän pyörimistäkin tässä. Laske tästä 5. Joo, sä lasket hyvin. 5 on nyt. 6, 6. 7, 8, 9, 10, Yksi vielä. 11, Nyt voi juosta. 12. No mitä, jäät sä lepäilee sinne? Ihan putkea toi kai mennyt. No joo, mut ei, Saana, Mut tosta olisi pitänyt saa pisteet. Saana. Mä en sinuna kyllä yhtään naureskelisi. Meillä on onneksi vähän matskuu siitä sun. Ei tunnu missään ja vittu kyykistä.